Sä olet Pete, mikä? Vartija. Mä kävin vartijakouluun. Se kesti 20 tuntia ja mä valmistuin. Ja nyt mä haluaisin mieluummin vähän jotain tukea eikä vittuilua. Joo, Pete, totta kai. Tsemppiä. Joo, Pete, sä oot oikealla jäljillä. Tuollahan on ostarit täynnä kaiken maailman hörhöjä, jotka kaipaa nippusiteitä ranteisiin. En mä aio olla semmonen vartija. Musta tulee Suomen ensimmäinen humanistivartija. Anteeksi, mikä? Suomen ensimmäinen humanistivartija. Mä aion rikkoa näitä rakenteita sisältäpäin.